Joo, se on viimeinen tartti tälle vuotta ja ruvetaan sitten talvitöille. Laitettiin lisäaineet naftan joukkoon, että siellä on hyvät voiteet talveksi suuttimille ja pumpulle. Muuten käy nyt ilman vesiä tuo moottori. Ei ainakaan vielä ole kauhean lämmin. Ei tiedä. Silloin pitää saada vaan näitä putkilähtöjä ottaa vähän pois. Ariska rupesi maalaamaan valkoiseksi, nuotat ei alumiiniväriä enää. Aika raaka, kun nuo vibrantikki päästään vaan valkoisen. Vaan liikuttaa hitaan. Täällä on 3D-skannaukset käynnissä. Saadaan tehdä helpommin muutoksia ja leikata valmiita osia vaan ja pultata kiinni. Ei tarvitse edes hitsata. No niin, täällä on purkaminen aloitettu. Nappasin sitä äsken tuon vesipöntön takaa pois ja syyläriin. Ja isä on käynyt täällä näitä muita vesilinjoja ottamassa jo pois. Ja siitä se purkaminen lähtöö ja uusi kuulerin kennokin on tilattu, että aika paljon koko kasvaa. Se jatkuu tuohon asti tuolta etureunasta, että se koko kasvaa jonkun verran. Ja katsotaan kuinka saadaan mahtumaan. Täältä jonkun verran lähtee tavaraa pois keulasta, että saadaan se mahtumaan lähtöjen kanssa, mutta sitten pitää tuonne perälle jo löytää kans painoja, ettei painotukset mene kauhean paljon pieleen tältä vuodelta. Tai sitten pitää vaan koittaa kääntää keppi tuonne ja ajaa menemään täysin. No niin, täällä on hommia aloiteltu. Ei ole tullut muuta kuin nyt vasta otettua filmiä. Justiin pistin tuonne vesiruiskun pumppuun pikkusen kendalli, että se ei jäätyisi. Ruostuu sen lamellit jumihin tuolta talven aikana. Naftat on päästetty pois ja täällä on jotakin punnituksiakin tehty. Tämä syyleripaketti menee tuonne perseen alle, kun tämä pönttö lähtee sieltä pois. Siinä on 23 kiloa painanut pönttö ja sitten voi olla, että nämä akukkin siirretään tänne penkin alle, kun täältä lähtee nämä tiedonkeruun roippeet nyt pois ja sitten tulee maksekuja. Sitten täälläkin on punnittu näitä. Kaikki vanhan kuulerin jutut painoo yhteensä 195 kiloa ja siinä nyt on laskettu, että justiin pitää saada se uusi tehtyä tähän keulahan vesien kanssa. Mutta joutuu tekemään vähän painoon siirtoa tuonne perälle, ettei tule liian keulapainoiseksi. Toki renkaistakin voidaan ottaa painetta matalemmaksi ja nopeammalla vaihtoa, että kai sekin jotakin korvaa sitten. No uudet sinne tulee joka tapauksessa. Täällä on nyt jyvä pois reiästä ja nyt alkaa taas kauhea työskentely ja purkaminen lisää. Jos sais ensi viikon aikana purettua tämän moottorin tästä johkupisteeseen. Pitäisi ainakin ensimmäisenä ottaa kansi pois siitä ja katsoa, että minkälaiset ne imu- ja pakoventtiilit on, että jos sattuu löytymään jostakin kuvastosta valmiit, että sais pikku vaivalla ne sinne. Semmosta.
No niin, nyt aloitetaan moottorin purkaminen. Kyllä on kätevä tämä Milikkarin akkukone. Kyllä tällä tulee melkein kaikki ruuvattua mitä vaan pystyy. Yllättävän lujahankin vaan saa tällä. Sinne jätetään yksi pikkuisen paikalle. Sinne jätetään sen takia tuo yksi paikalle, kun se on liimattu hyvin kiinni, niin pitää pikkuisen kopahuttaa tuonne toiselle puolelle, ja sitten se lähtee irti, niin voi ottaa tuon viimeisenkin tuolta. Joo, semmoista. No niin, nyt siitä on pakosarjakin pois ja seuraavaksi saisi ottaa nyt suuttimet sitten pois siitä ja sitten sitä saakin ruveta pyörittelemään ja purkamaan venttiilikoneistoa pois siitä ja sitten otetaan tarkat kirjat, mitä pumpu ja nokan ajoitus on. Saadaan ensi keväänä samahan kohtaan, niin se olisi yhtä hyvä kulku heti kauden lähtöön, ettei tarvitsisi säätää koko aikaa. Täällä on nyt alettu venttiilikoneistoa purkamaan, että saisi kannen ylähäin. Täällä on ensimmäinen akselin pätkä kädessä ja hyvältähän se näyttää. Täällä alapuolella on pientä kiilottumaa, mutta ei meinaa mitään. Saa ajaa vaan. Ja niin kuin mitä nyt tuonne helahankin näköö, niin ei ole mitään värijäymääkään, että olisi öljyvähyyttä tai vastaavaa. Että on kyllä tosi hyvässä kunnossa nämä helat vielä. Ja ne rulliskaan ei yhtäkkiä tunnu mitään, että hyvälle vaikuttaa. Ja niin kuin työntötangon päkki näyttää hyvältä. Silmämääräisesti suorakin. On kyllä ollut hyviä työntötankoja. Mä saan nämä joskus Amerikasta meille silloin hommas, kun ruvettiin rakentamaan. Ei ongelmaa. Täällä on nyt kansi nykästy pois. Jokseenkin sinne öljyä ja sontaa on tuossa valunut, kun on suuttimet otti pois ja puhalteli niitä reikiä, mutta ei ainakaan yhtäkkiä ollut mitään erikoista tuolla. Näkyy kyllä, että on parista paikkaa vuotanut taas liekkirenkaan, mutta sille nyt ei voi mitään. Koitetaan parantaa asiaa. Niin ja nyt pitää ottaa yhdestä pytystä venttiili pois ja vähän mittoa niitä, että minkälaisia pitäisi tilata. No niin, ollaan tosiaan edellispäivästä pari pätkää edespäin. Otin venttiiliä pois siinä, että saa mittoa, että minkälaisia ruvetaan tilaamaan. Ja sitten katsoo vähän tarkemmin tätä ja täällähän oli halki jo ulospäin asti. Tiedä, näkyy ehkä pikkuusen menee tuossa, no huonosti näkyy, mutta siinä se menee. Ja sitten se on myös tuonne hyllyhyn päin ja sitten näköjään tällä vieruskaverilla on vähän samanlaista jälkiä tuolla hyllyhyn päin menee. Ulospäin ei ole vielä. Tämähän on tosiaan pari päivää eteenpäin siitä edellispätkästä, kun oli kansi ylää. Sanottiin, että ei näe mitään ihmeellistä, mutta rupesi katsomaan vähän tarkemmin, niin olikin jotakin ihmeellistä. Sieltä se on halki. Että katsotaan mitä tämän kanssa tekee. Tehdäänkö tänne jotakin erikoissysteemiä ja lyödään pinnapoltti liimalla kiinni ja kaikkia ja hajetaan niin kauan kuin pysyy läjässä ja tehdään jotakin muuta sitten tai sitten tehdään uusi lohko tai jos ollaan oikeasti todella radikaalia ja teemme kaikkemme, niin johonkin kohtaan vaihdetaan sitten
merkki.